niin tässä esimerkiksi katsotaan pikkasen, että minkälaisia materiaalijuttuja pystytään tekemään. Mulla on nyt vähän väärä valikko, niin hammaspyörä ja 3D modeling. No niin, nyt mulla on 3D valikko. Ja mulla on joku tämmönen mökki tässä kuvassa ja nyt mä halusin tehdä itse sitten jonkun oman materiaalin, niin Visualize ja Materials Browser. Ja täällä on nyt tämmönen Global materiaali, mikä on tämmöstä harmaata massaa. Mattapintasta ehkäpä. Ja haluan tehdä uuden materiaalin, niin painan tästä. Ja New Generic Material, uusi yleismateriaali sinne. Ja taasti toimii. Tähän annetaan nimi sille materiaalille, vaikka oma kokeilu. Jos halutaan jotain kuviointia siihen materiaaliin, niin laitetaan tuosta image. Ja sitten käydään etsimässä jostain kansiosta jotain JPEGia. Löytyisiköhän tuolta nyt tommonen tiiliseinä. Ja se ilmaantui tänne sitten materiaaliksi, ja tuosta kun vielä tuplaklikkaa, niin tänne pääsee kertoon, että minkä kokoinen tuo materiaalinäyte kuuluu olla, vaikka 600 milliä kertaa 600 milliä kokoinen, ja silloin tämä tulee oikein kokoiseksi tämä kuvio sinne pintaan. Ja nyt jos sitten halutaan vaikkapa jotain kohokuviointia siihen lisäksi, niin tuossa on tuo pump. Mä voisin tähän pistää tismalleen sen saman JPEGin tuohon ruksi. Samasta kansiosta sama faili. Ja nyt tässä sitten nämä vaaleammat kohdat tulee niin kuin ulokkeeksi ja tummemmat kohdat painaumiksi. Mutta olisikohan se pitänyt olla juurikin päinvastoin, niin silloin kun laittaa miinusmerkki sen tämän vaikutuksen tästä amount-kohdasta negatiivisen, niin silloin vaalea kohta tuleekin painaammaksi ja tumma kohta ulokkeeksi. Ja kokeilen tämmöistä materiaalia, suljen tämän tästä sitten vaikka raahan ja pudotan materiaalin paikalleen, ja jos mulla on tää realistic tässä päällä, niin mä pystyn näkemään sen materiaalin täällä kohteessa. Jos tässä on mitä tahansa muuta kuin realistic, niin silloin ei nähdä sitä materiaalia. Ja nyt jos tässä sitten nämä kuviot menee huonossa kulmassa, niin kuin tässä pääsi käymään, niin silloin pitäisi ottaa täältä semmoinen työkalu käyttöön kuin mapping ja vaikka planar. Ja control-pohjassa voi valita yhden pinnan, muuten se valitsisi koko ton osan, koko sen objekti. Ja sitten enterillä hyväksytään ja nyt sitä pintaa päästään sitten muokkaamaan. Tästä pääsisi siirtelemään sitä kuviointia siinä pinnassa, mutta se ei ollut tarpeellista. Hiiren kakkosnäppäin tässä tämän työkalun päällä antaa tuommoisen rotate. Ja mietitään, minkä kehän suuntaisesti pyöritellään, niin nyt on toi sininen klik. Ja näinpä se lähti pyörimään siinä. Ja vielä tarvitaan toinen klikkaus, mikä lopettaa tämän pyörimisen. Ja saatiin haluttuun kulmaan ne tiilet. Ja sitten enter. Eli näin saadaan kuviot sitten siihen suuntaan ja siten päin kuin halutaan. Materiaalit näkyy kunnolla vasta kun rendataan. Yleensä rendaustilanteessa olisi järkevää täältä pistää perspektiivi päälle. Ja perspektiivin lisäksi aurinko päälle. Sky background and illumination päälle.
Lightsista katsoa, että tämä default lighting ei saa olla päällä ja international lighting units tulisi olla päällä. Ja exposure, tällä voidaan säätää valotusta, tosin se oikeastaan jälkikäteen selviää sitten, mikä on sopiva valotus ja mikä ei. Täällä on sitten vuorokauden ajat säädettävissä ja päivämäärät ja muut. Ja sitten kun haluaa testata, miltä tämä näyttää, niin täältä saa render sitesin, että se on vaikka tuo Full HD TV ja sitten tuosta saa renderin päälle. Ja nyt se rupesi tekemään tätä render-kuvaa tämä ohjelma. Aivan liikaa valoa. Katkaisen tuosta punaisesta napista ja suljen tämän. Sitten kun oli liikaa valoa, niin tätä exposure pitäisi säätää oikealle päin ja uusi yritys rendaukseen. No nyt on vähän sopivampi määrä valoa siellä. Tässä pystyy sitten zoomaamaan joko täältä tai control-pohjassa myös hiiren rullalla pystyy jossakin tapauksessa zoomaamaan. Ja tämä rendaaminen sitten kestää vaihtelevasti joskus todella kauankin, jos on hankala 3D-malli. Katsotaan taas toisessa videossa vaikka, että miten sitä vettä sitten saatiin tehtyä.